Lukankaan. Me pistettiin Instagramiin kuvaan mun käyttäjällä. Mä laitan sen lojan käyttäjän sitten tuossa lopussa. Niin me laitettiin Instagramiin kysely, että mä teen Q&A-videon Tupe ja nyt mä teen ensimmäinen kysymys. Saisit 1000 €, mitä tekisit siinä? Siinä saisi just sellaisen Akon 16 sportin, koska Trump on miehiä. Seuraava kysymys. Kumpi muna perseeseen vai poskeen? Tää on vaikea. Poske. Kumpi on parempi tekee flippejä? Arvi Liljaniemi vai Santeri Lehtonen? Tää on Santtu Lehtonen. Joo, mä oon Santtu Lehtonen. Käykää supassa kanavassa, se on Sissä vai? No ei nyt, en mä oikeesti. Onks suhtees? Ja. Ja. Pallo-05 kysyy, milloin edaat? Tässä nyt. Really, nigga? Anna tän videon jälkeen sit, kun tää on tietenkin loppu. Seuraava kysymys. Onko sun elämä kohdallaan vai onks pulmia? Ainakaan mun mielestä tällä hetkellä on mitään pulmia elämästä tai siellä. Tai jo tupla. Tämä äijä tässä näin on lentänyt tuplavoltin niskoiltaan NPDX kertaa. Siis meidän Gardenilla on lentänyt 2 kertaa tuplavoltin niskoiltaan. Nää on hyvä. Joo, sä oot hyvä. Mikä on sun noloin juttu, minkä oot tehnyt julkisella paikalla? Mulla oli sellainen hauska juttu, että siellä Sellon lavalla, tietysti tietää, niin Sellon lavalla oli sellainen Sellolla oli sellainen aukio, se on sellainen hauska lava. Siinä oli joku esittely, joku jotain Herra Hakkaraisen. Ja mä menin halas sitä ja tein se side flippin. Siitä sä kaivit. Ei mulla oo mitään muuta noloja. Nykyajan räppi vai vanha ajan räppi? Mä en tiedä paljon, mutta musta tuntuu, että on nykyajan räppi. Kuka on meidän luokan kivoin tyttö? Tiedä. Mä en tiedä. Mikä sun lempijäätelö? Mun lempijäätelö on suklaajäätelö. Ettei tää nyt tulisi niin pitkäksi, niin muistakaa supata, liikkää, ihan mitä vaan. Tykätkää tästä. Milloin aloitit rampaa kautta flippien tekemisen? Se Photoshop, se pilata videon. Paljon painat? Mä lopetan. Paljon mä painat? Vielä vika kysymys. Paljon painat? Vai pysyttekö se? Mä painan jotain 35 kiloa. Niin muistakaa liikkää siihen supata ja käykää tilassa Santtu Lehtonen. Se oli siinä. Heippa!